No niin, tervetuloa Davinesin View-kevytväri koulutukseen. Ihanaa hyvää huomenta kaikille. Mä oon Sanna Poikolainen. Mä oon teidän just sun Davines-kouluttaja. Mennään katsoa ihana ajankohtainen video heti alkuun. Hello, perhaps we've already met, or perhaps not. We are so many from every corner of the world. Our breath originates here. We are grateful and want to be respectful. We leave no trace of our passage. Yet the seas and the oceans are increasingly polluted. But we don't give up. We are born to ride the waves and unite together. Every time you make a caring gesture towards the sea, we, the Davines community, are there with you. Since 2022, for every Davines Group product sold, we have collaborated with Plastic Bank to remove an equivalent amount of ocean-bound plastic from coastal areas. Join us. Support the Ocean Keeper campaign. Tässä tosiaan yksi aivan huikea Davinesin videoista. Davines myös kaikkiin markkinointi- ja mainontamateriaalin panostaa ihan mielettömästi ja tekee upeita videoita, puhumattakaan siitä upeasta duunista, mitä tehdään. Ja nyt on tämmöinen ihana Ocean Keeper, tärkeä projekti Itämeren hyväksi. Davines tekee ympäri maailmaa kaikkien Davines-maiden ja maahantuojien kanssa projekteja. Ja meillä on tänä vuonna Suomessa ensimmäistä kertaa Become an Ocean Keeper-projekti Itämeren hyväksi. Itämeripäivähän on 29.8. ja silloin kannattaa liikkeessäkin lähteä siihen mainontaan hyvissä ajoin. Eli Essential Hair Care-linja on tässä mukana ja Davines Finland lahjoittaa jokaisesta myydystä Essential Hair Care-sarjan tuotteesta 50 senttiä John Nurmisen säätiölle Itämeren suojelun hyväksi. Se on upea juttu. Me lähdettiin nyt myös mukaan. Tämä on osa sitä hiilijalanjäljetöntä yritystä ja me tehdään Suomessa myös osamme sen hyväksi. Tärkeitä juttuja edustajalta lisää tästä aiheesta, mihin voit osallistua mukaan. Tosiaan tänään meillä on Davines View kevytvärisarja, kyseessä sen käyttöohjeet, sen raaka-ainetietoutta, mistä se koostuu, mikä se on, kuinka sä käytät sitä. Ja meillä on huikeita palveluita, miten sä voit hyödyntää tätä kevytväriä. Ja omakohtainen kokemus on, kyllä mä oon jo vuosia, mitä ei tässä, kuka niitä laskee, jo käyttänyt Viewtä ja se on ollut mulla mieletön työkalu kevytvärinä ja tuutte kuulen ne palvelut siinä, että kuinka se toimii ja erittäin toimiva ja ammattitaitoinen värisarja. Joka kerta kun mä kerään koulutusmateriaalia, kun mä käyn läpi, mitä mä tuun kouluttaa, tai kun mä itse koulutuksessa osallistujana, niin tänäänkin mä taas muistin, kuinka huikea värisarja tässä on kyseessä. Se, että totta se toimii ja se tekee, mitä me halutaan siellä meidän arjessa kampaamotyössä, mutta myös, että mitä se tuote sisältää ja mistä se on tehty, mistä se koostuu. Ja kaikki se ideologia ja filosofia
koko brändin takana. Niin se on tosi tärkeä ja se on tänään isona aiheena mä haluan avata sitä aina tosi laajasti se, että me tehdään upeata duunia, hienoa hiusta, upeata hiusta, mutta myös se, että millä me tehdään, niin silloin tänä päivänä tosi iso merkitys. Davinesin Education Mission tarkoittaa sitä, että me halutaan enenemismäärin koko ajan enemmän tätä meidän Suomenkin Davines-yhteisöä kasvattaa ja tuoda esille ja pitää sellainen yhteisö yllä. Lähdetään lokakuussa Berliiniin. Davines järjestää tällaisen joka toinen vuosi tällaisen upean koulutusnäytös, nimenomaan sitä yhteiselooloa. Matkan, niin nyt on Berliinissä Worldwide Hair Tour 2024, niin siellä se isommin vielä sit näkyy, kuinka ihana ja upeat siellä on olla kaikkien Davines-kampaajien kanssa, ja Suomesta lähtee sinne tänä vuonna tosi paljon porukkaa, aivan ihanaa. Kun puhutaan Davines, se on yhtä kuin sustainable. Me tehdään kestävää kauneutta ja kestävän kehityksen periaatteilla. Tosi tärkeää siellä on esimerkiksi just nämä kaikki tässä, mitä on kauniisti ympyröity. Nämä on tosi tärkeitä koulutuksessa aina muistaa, kuinka me saadaan energiaa säästettyä, ympäristöä minimit kuormitettua ihan omassa arjessa, omassa elämässä, omassa työssä. Mä tulin tänään fillarilta tänne koulutukseen. No, autolla mä en olisi tullut, se ei ole mulle vaihtoehtokaan kaupungissa, että mä kulkisin sillä, mutta se on yksi, että julkisella kävellet, tuut pyörällä, meet ympäristöä säästävästi, suljet hanat, kun sä et niitä käytä pesupaikoilla, laitetaan valot pois paikoista, missä me ei olla sinä hetkenä. Fööninkin voi laittaa hetkeksi pois päältä, kun tehdään osituksia, ja kierrätetään oikein kaikki, mitä kampaamoissa kotona, you name it, missä tahansa me valitettavasti sitä roskaa ja kaikkea jätämme jälkeemme, niin pyritään, että me laitetaan ne kaikki oikein myös eteenpäin. Sitten myös se liikuntapuoli siinä, että me jaksetaan tehdä meidän duunia. Me tehdään fyysistä työtä meidän keholla, niin pidetään siitä meidän kehosta huolta. Mä valitsin tänään hissin tänne, mä oon Sörkässä täällä Davinesin toimistolla tänään. Mä valitsin hissin, mutta mä kelasin siinä, että tässä on itse asiassa hyvä kohta, että itse asiassa sä voisit vielä mennä ne rappuset. Ei tässä ollut montaa kerrosta, mitä mä olisin voinut tulla rappusilla, mutta mä otin hissin, kun mä oon niin täysin fillarilta tänne, että se oli se mun valinta, mutta nämä on pieniä. Olisin voinut tulla ihan hyvin rappusia, mutta se on pieniä asioita, mitä me voidaan tehdä meidän ihmisten ja koko planeetan hyväksi, niin ne lähtee näistä pienistä. Ensi kerralla mäkin kävelen taas rappusia. No mut joo. Sitten mitä tänään todella tulette saamaan? Discover another point of view. Me käydään brändin tarinaa, vähän historiaa läpi, mitä sieltä, millainen yritys on taustalla. Tietenkin kun me tehdään business, Davines aina muistuttaa, että me tehdään kuitenkin työtä ja siitä halutaan jotain ansaitakin, niin kaupallinen ja markkinoinnin kautta miten sä saat siitä hyödyn irti ja kuinka Davines sua tukee siinä ja miten toteutat ja teet sitä sun kampaamossa. View, kevyt väri, käydään asta ööhön läpi. Pyrin sanomaan tänään kaiken, mitä sä haluat tietää, ja voit vielä palata sitten tähän koulutukseen ja vielä kuunnella ja tarkistaa ja
sulle hyvä työkalu tästä tallenteesta myös jää. Hyödyt, käytöt, innovatiivisuus. Davinesilla on aina kaikessa takana tärkeät pointit. Meillä on filosofia, mitä me hyödynnetään ihan kaikessa, ja se on kaikessa taustalla. Ja kuinka sä käytät liikkeessä parhaalla mahdollisella tavalla. Värikartat, värinumeroinnit, koodit, käyttöohjeet, aivan kaikki. Käydään tänään läpi. Palanen kerrallaan. Mikä on Davines? Who is Davines Group? Mä sanon mun asiakkaillekin aina, tai koulutuksissa, että Davines on ihonhoito ja hiustenhoito. Kahdesta asiasta pidetään huolta. Ehdottoman tärkeät yhdessä. Davines on Parmasta, Italiasta Parmasta, ja Davines on perustettu 1983. Gianni ja Silvana Bolatti pariskunta perusti, ja heidän poikansa Davide Bolatti on tällä hetkellä Davinesin omistaja, chairman, ja perheyritys siis kyseessä. Edelleen perheyritys, 40 vuotta ja ollut sitä. Davines on aloittanut raaka-ainelaboratoriossa, tehnyt paljon raaka-aineita myös muille brändeille silloin alussa, ja tuotekehitystä ja sitä todella syvää etsintää siihen, että miten raaka-aineet toimii ja kuinka niitä tullaan käyttää hius- ja ihonhoidossa. Ja 93 Davines perustettiin, eli sitten tuli tämä hiusbrändi, ja 96 on myös sitten perustettu Comfort Zone, mikä on sitten hoitolatason ihonhoitosarja. Ja nämä kaksi, Davines sekä Comfort Zone, ne tukee toisiaan tässä matkassa, että välillä Davinesillakin on jotain limited edition tuotteita, eli nyt meillä oli Loven, Essential Hair Carein Loven ihana ihovoide, ja on ihonhoito, pesutuotteita ja käsivoiteita. Ne tulee suoraan sieltä erittäin laadukkaasta ihonhoitomaailmasta, ja vice versa. Myös siellä tiedän, että Comfort Zonella on myös shampoo, mikä on tullut Davinesin puolesta. Ja sittenhän se nyt on selvää, että kun me pestään vaikka Natural Techin shampoolla, niin siellä on ajateltu se hiuspohjan eli sen ihon hoidollisuus myös. Mutta siitä vähän yrityksen maanlaajuisesta yrityksestä, mikä on siellä taustalla. Sertifikaateista ehkä tärkein sertifikaatti, mä sanoisin, tai tärkein, kaikki on tärkeitä tässä, mutta B Corp on sellainen, mikä ehdottomasti pitää mainita ja vähän laajemmin. Eli B Corp-sertifikaatti on sellainen sertifikaatti, me ollaan saatu se 2016. B Corp on uuden ajan malli, joka saavuttaa korkeimmat standardit yhteiskunnallisen ja ympäristön toimintamallissa. Eli rehellinen ja merkityksellinen yhtiö. Silloin saa tällaisen sertifikaatin, ja se on tosi laaja. Siihen menisi tunti, kun mä lähtisin avaamaan sitä laajemmin, mutta lyhyesti B Corp tähtää olemaan parasta maailmalle yrityksenä, ja tehdään bisnestä hyvällä maulla, tehdään paljon vapaaehtoistyötä ja kompensoidaan maapalloa kuluttavat ja kuormittavat tuotannon kohdat. Davinesin yrityksellä on paljon B Corpin
että sen ansaitsee ensinnäkin, niin siellä on paljon tämmöisiä tärkeitä pointteja. Nostan yhden tosi tärkeän, mikä mulla aina mieleen, että esimerkiksi Davines antaa isyyslomaa 5 päivää enemmän kuin muuten Italiassa yritykset. Että ne on tämmöisiä tosi pieniä juttuja, mutta nehän on todella isoja juttuja. Ja se, että tehdään siis nimenomaan sitä työtä, että työntekijät viihtyy ja on tämmöinen avoin transparent johtajuusmalli siellä. Ja se näkee esimerkiksi Parmassa, Davines Villageissa, millainen on heillä se toimisto, niin se on kaikkea sellaista avointa ja sen todella aistii siellä ja näkee, että kuinka ne tekee siellä sitä tai tätä hommaa. Mutta B Corp, lyhyesti siinä, uusiutuva energia on siis myös se, mistä kaikki oikeastaan lähtee, kun tuotteet tehdään ja pakataan. Davines Villageissa, Parmassa, siellä on tehdas, tuotanto, niin kaikki toimii uusiutuvalla energialla. Pakkaukset on hiilineutraaleja, me käytetään FSC-pahvia, kierrätyspaperia. Ja Slow Food Presidia sertifikaatti on sitten tällainen, se on Davines Essential Hair Care-linjan tämmöinen säätiö, missä me pyritään pitää maanviljelijöiden ja tuottajien se prosessi ja tuotanto hyvänä ja toimivana, plus että ne viljelijät siellä pitävät huolta näistä kaikista ihanista raaka-aineista, mitä ne viljelee, ja niitä olisi jo kuollut sukupuuttoon, jos tätä säätiö- ja Slow Food-ohjelmaa ei olisi, missä Davines on mukana. Eli tuotetaan uskomattomia raaka-aineita elleen ja tuetaan sitä maanviljelyä. Sitten meillä on slogani, mistä vähän voisi avata, to do our best for the world, creators of good life for all, through beauty, ethics and sustainability. Tehdään maailmalle parasta, eikä meidän ei tarvitse olla paras, mutta me halutaan tehdä parasta. Mä voin avata ton myöhemmin. Toi on tosi diippi, tosi syvällinen merkitys. Mä avaan sen myöhemmin, jos meillä jää aikaa, niin katsotaan sitä sitten myöhemmin lisää. Mutta lähdetään itse asiaan. Siellä on varmasti jo Viivärillä tehneitä kampaajia ja sitten toivottavasti ihan uusiakin, kelle ei ole vielä minkäänlaista kosketusta tähän ja on hommaamassa tai hommannut jo kyseisen upean kevytvärisarjan. Eli Viystä sen verran tässä kohtaa, että siellä on yli 50 sävyä, 60 millin sävypullo ja sitten on hapetepullot semmoisia 900 milliä ja sitten on gloss, tämmöinen laveraus kiilto ominaisuudeltaan oleva ainesosa. Sitten me puhutaan, että se on ammoniakiton vapaa, ei ole PPD:tä, ei parabeeneja, ei silikooneja, ei sulfaatteja. Tämmöinen nestemäinen, geelimäinen tuote sitten, kun on sävy sekä hapeteaine sekoitettu. Hapan pH, erittäin hellävarainen värikäsittelyssä ja nopea myös. Se on ehkä yksi sellainen kiinnostava asia siinä, kun ollaan pesupaikalla, että on myös nopea. Sävyn taitot esimerkiksi on todella tärkeä.
Se, että miksi tätä käyttää viewtä, niin se on niin monipuolinen siinä, että puhutaan mikä brändi on taustalla tänä päivänä enenemismäärin, varsinkin se nuorempi sukupolvi sieltä, joka rytinällä tulee meidän asiakkaihin, niin heitä kiinnostaa se, että millä me värjätään, mikä se on se raaka-ainekoostumus, mitä me laitetaan lavuaarista pesupaikalla viemäriin, mikä se on se, mikä se tapahtuma on. Ja se, että meille kampaajille ennen kaikkea tätä, mutta sitten että se on myös todella monipuolinen työkalu, että siellä on paljon erilaisia ominaisuuksia ja tehtäviä. Prosentuaalinen, tämmöisiä hyviä faktoja tähän alkuun. Prosentuaalinen osuus, mitä me tehdään, värjäyksiä, kestovärjäyksiä, niin osaatteko yhtään arvata, mitä se voisi olla? Nämä on globaaleja prosentteja kampaajista globaalisti, että kuinka näitä toteutetaan. 60%, yli puolet. Tämä on varmasti muuttunut vähän, tästä kyselystä on varmasti jo aikaa jonkun verran, mutta 60% ja sinnehän jää paljon prosentteja vielä sitten sen jälkeen, että mitä tästä. Prosentuaalinen osuus kampaamotöistä kevytväreihin. 30%. Väittäisin, että tänä päivänä, jos mä tekisin tämän kyselyn Suomessa, niin se olisi enemmän. Mutta tämä on sellainen erittäin hyvä, todella iso prosentti on siitä, kuinka paljon me käytetään itse asiassa kevytvärejä kampaamossa. Kuinka paljon tehdään vaalennuskäsittelyitä kampaamossa? 10%. Suomessa tätä ihan ei voi verrata, että mentäisiin Dubaihin tekemään tämä sama. Suomessa, niin kuin vaikka Ruotsissa, aina monesti puhutaan, että ruotsalaiset on blondeja, mutta sehän on se 2% maailman väestöstä on oikeasti blondeja, niin sama Suomessa, että kyllä me blondataan tosi paljon, että vähän tätä enemmän ehdottomasti, mutta 10% on jo, kun mietitään, mitä kaikkia palveluita me tehdään kampaamoissa, niin sekin on kuitenkin prosentti. Ja sitten kun me ollaan vaalennettu ja sen jälkeen me sävytetään, niin me lähestulkoon aina todella sävytetään sen vaalennuksen jälkeen. On yksittäisiä kertoja, kun mä en sävytä, koska The Center of Light, Davinesin valmisaine-sarja, on vaan niin huikea, että joskus sieltä tulee vaan niin täydellinen sellainen, kun on haluttu siis tällainen oljen vaalea raita, niin ehkä hoidollisesti sitten lähdetään viemään sinne kiiltoa tai jotain muuta suljetaan hiuksen pintaa tyyppisesti. Mutta maininta siihen, että tulee kauniita sävyjä siitä valmennusaineesta, se on upea valmennussarja Davinesilla ja laaja sellainen. Mutta jep, se on se 1%, minkä jätän värjäämättä, mutta loput mä kyllä sitten sävyttelen. Se on ihan selvä. View, mikä siellä on taustalla? Innovatiivisuus ja mikä on view. Puhutaan vähän viewstä. Miksi se on sen niminen, mitä se tarkoittaa, niin tosi ihana
pointti ja se, että taas on avattu vähän enemmän sitä, mitä niin kuin, me aina vähän lähdetään kaivaa syvemmälle Davine sillä, että joo, meillä on upea toimiva värisarja, mutta kuuntelepa vielä tämä. Ja tämähän on aivan ihana asiakkaille. Aivan ihana asiakkaille kertoo, miksi tämä pullo on tämän mallinen, miksi on tämmöiset fontit, mistä se inspiraatio on ja vielä kuka sen on mahdollisesti kehitellyt, suunnitellut. Mutta view tarkoittaa siis lyhyesti näkökulmaa ja mielipidettä. Tämä on mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä aihe, koska mä omaan paljon mielipiteitä ja mä tykkään niitä jakaa. Ja nykyään osaan hyvin käyttääkin sitä, että myös sitä ei aina tietysti tilanteessa tarvitse sanoa, mutta aina kun se kysytään ja aina kun mä saan sen luvan ihan omassa hiuksessani kertoa kampaajalle, niin mä saan. Ja view taas liittyy siihen, että kun sulla on tällainen upea värisarja, mitä sä käytät, niin sä voit vaihtaa myös sun mielipidettä. Sä voit olla ensi kerralla ihan eri mieltä sun tukasta ja mitä sä siihen haluat, koska puhutaan, että tämä ei ole kestoväri, tämä ei kestä loputtomiin. Siinä on tietty aika ja pesukerrat, kuinka kauan se kestää, mutta lyhyesti. Se on kaikille väriasiakkaille, värjäämättömään hiukseen, värjättyyn hiukseen vaalennuksen jälkeen. Värisarjassa on korkea raaka-ainepitoisuus ja erinomainen suorituskyky. Monet koostumuksen komponentit, jotka on tavallisesti synteettisiä, niin me ollaan onnistuttu korvaamaan ne luonnollisilla raaka-aineilla ja luonnollisuusprosentti on jopa 93%, että nyt puhutaan todella luonnollisesta tuotteesta. View-koostumuksessa on mukana luonnollisia polyglyseroleja, luontaisia ainesosia, jotka toimii emulkointiaineina. Me saadaan toimimaan se nestemäisyys ja siellä on upea oliiviöljy siis mukana, niin siksi tämä luonnon emulkointiaine, polyglyseroli siinä. Ja tätä ei ole ikinä aikaisemmin käytetty hiusvärien maailmassa, ja ne toimii todella hyvin yhteen tässä matalan pH-olosuhteissa. Tosiaan ne luonnolliset polyglyserolit uutetaan oliiviöljystä, ja ne tuo uskomattoman ja äärimmäisen kiilon ja pehmeyden vahvistaen sitä hiusrakennetta. Et se oliiviöljy on todella upea, tärkeä pointti siellä pohjalla. Sen huomaa, sen kokee, sen näkee sekä käyttäjä että tekijä, kuinka se todella toimii. Kun viewllä tarkoitetaan tätä omaa mielipidettä ja perspektiiviä, näkökulmaa, niin myös nämä 60 millin pullot on tehty hyvin persoonallisesti. Siellä on värikoodatut värit kunkin tarpeen, lämpimät, kylmät, punaiset, ruskeat, luonnon pigmentit, niissä on värikoodit ja joka ikinen numerointi on myös tehty hyvin persoonallisesti ja yksilöllisesti, koska se kuvaa sitten taas tässä, että Viewn taustalla on se, että me halutaan kunnioittaa joka ikistä persoonaa, että se on omanlaisensa, se on erityinen, jolla on se oma mielipide. Meillä ei siis ole ammoniakkia, kerrotaan vielä, ei ammoniakkia, hapan pH, juuri sen verran matala, että me suljetaan hiuksen pintaa ja tämä väritapahtuma onnistuu juuri sellaisena kuin se on suunniteltu. Sisältää runsaasti kasviperäisiä ainesosia ja se on biohajoava. Näistä todella se erittäin kiiltävä lopputulos. Kolmikertaisesti kiiltoa tuova vaikutus.
joka ikinen kerta, kun sä käytät Viyn kevytväriä, sun asiakkaan hiuksen kunto paranee. Mä näin tämän toisinpäin, kun mä olin hetken aikaa pois kampaamotyöstä. Mun vaaleusasiakkaiden, ketkä kävivät jossain muualla, missä ei ollut selkeästikään Davinesin valmennusainetta eikä Viyn kevytväriä, niin kun he palasivat mulle takaisin, niin ne oli aika karmeessa kunnossa. Tämä oli yksi tosi tärkeä havainto mulle siinä, että kuinka upea tämä väri on, plus se yhteys siihen, että kun me vaalennetaan, se täytyy suojata, se täytyy hoitaa. Tietenkin kotihoitotuotteet myös siinä rinnalla, josta aasinsilla siihen, kuinka hius värjätään ja kuinka sitä pitää ajatella aina, kun käytetään sävyjä. Palataan niihin niissä palveluissa, mutta se, että se todella näkyy, että se hius hoidetaan ja suojataan ja se kiilto todella on sitä itseään. Se on hyvä muistaa aina, kun kosteutetaan ja hoidetaan hiusta, niin se, että se kiiltää, niin se ei ole ainoastaan sellainen kosmeettinen, visuaalinen harha tai parannus sille hiukselle, vaan se on oikeasti, että se hius toimii ja saadaan tehtyä asioita paljon paremmin ja se on parempi kuntoinen. Luonnollisista ainesosista se on todella iso prosentti, 93. Meillä on biohajoavia ainesosia 95-99 kaikissa näissä tuotteissa ja luonnollisia raaka-aineita 88-93. Tämmöisiä key pointseja mä mietin, että no joo, kyllä me palataan vielä moneenkin sellaiseen. Mutta joo, raaka-aineista paljonkin. Numerointijärjestelmä. Tässä on hyvinkin nytten perustietoa ja se on tosi tärkeä. Ylipäätänsä Davinesin kevytvärisarja perustuu 2-komponenttijärjestelmään, joka luo helposti levitettävän geelimäisen koostumuksen. Meillä on geelimäinen ammoniakiton väri ja väritön gloss ja sitten 3% eli 10 vol hapete. View on luokiteltu ja perustuu kansainväliseen numerointijärjestelmään ja väriympyrään, joka määrittelee värin tummuusasteen ja värin sävyn. Ne numeroidaan teille. Esimerkiksi meillä on tässä 9,32. Ensimmäinen numero kertoo tummuusasteesta, joka on 9. Toinen numero kertoo värin pääsävyn, joka tässä tapauksessa on 3, eli kulta. Ja 3. numero kertoo värin toissijaisen sävyn, joka on tässä tapauksessa 2, eli violetti. Tummuusasteet ja sävythän meillä on 1 on tuhka, 2 violetti, eli 1 siis sininen. Sininen on meidän tuhka, 3 kulta, 4 kupari, 5 mahonki, 6 punainen, 7 peike ja 8 vihreä. Sävyjen ymmärtäminen, sitten kun meillä on ensimmäisenä ja toisena numerona sama numero, niin sillä viitataan sävyn kaksinkertaiseen voimakkuuteen, mikä johtaa eloisaan ja kirkkaampaan värisävyyn. Eli esimerkiksi 8,33 on intensiivisempi kuin 9,3. Ja se todella on, tuossa on kuvassakin, että siinä on vähän yritetty
havainnollistaa sitä, että sitä todella on siellä todella paljon enemmän 5,4 versus 4,44, että sen pilkun jälkeisen numeron paikka on todella tärkeää, mitä se tarkoittaa. Hyvin intensiivisiä tulee silloin, kun on todella kahta. Todella yksinkertainen on viyn käyttö, ja tosiaan tuossa vielä kuvassa ne, mitä meillä on siellä, eli meillä on nämä sävypullot, se gloss ja hapete. That's it. Tämä on se, millä me menemme. Gloss on sellainen, että sitä voi käyttää yksikseen hapetteen kanssa tai sitten vähän häivyttämään tai tekemään tämmöisiä pastelimaisempia sävyjen kanssa. Kiiltohoitona, kiiltosävytteenä voi miettiä palveluna, että tämmöiset spesiaalipointit. Sitten meillä on tämmöiset upeat, näitä on tullut lisää myös tässä viime aikoina näitä sävyjä, ja Davinesiltahan niitä myös on jatkossa tulossa lisää. Koko ajan kehitellään upeita värisävyjä. Spesiaalisävyt meillä on charcoal, steel, amethyst, quartz, ruby ja bronze. Ja ne on todella vahvat ja saa upeita erittäinkin voimakkaita sävyjä, jos oikein haluaa. Erikoissävy voi käyttää yksikseen hapetteen kanssa sekoitettuna luoviin lopputuloksiin vaalennuksen jälkeen semmoisen 8 asteen ja enemmän vaaleampaan hiukseen, kun halutaan todella vaikka just se quartz sieltä. Se on hyvin semmoinen heleä, ihanan vaaleanpuna viileys, niin jos todella sen haluaa, niin täytyy olla tosi vaalea pohja tietenkin alla, ja sitten sitä resepteistä voidaan myös myöhemmin, jos vaan jää aikaa. Myös tuosta glossin käytöstä, että kuinka paljon kannattaa niitäkin laittaa, niin niistä voi myös kysyä. Teillä on siellä chatti, mihin me palataan sitten koulutuksen jälkeen tai tämän jälkeen, niin voidaan myös vastata. Mutta Davinesilla on viyn kanssa viulle tarjottu paljon reseptejä, että ne on oikein ihania. Itse värin käyttö. Kuinka tätä käytetään? Sekoitussuhteet ja muut. Tässä on viun värikartta, se on tällainen ihana, mä kutsun tätä tämmöiseksi kakkulaatikoksi, se avautuu näin, ja sitten siellä on noi tupsut, mitä sä voit nostaa. Eli meillä on siellä tämä sävypullo, pieni sävypullo, ja sitten 10 vol hapete, ja sekoitussuhde on 1 osa sävyä, 1 osa hapetetta. Ja tämä on kiva, tämä hapete, kun tämä on sama, mitä käytetään kestoväri-sarjan Mask with White-programmin kanssa, niin se on oiva apupari ja käyttökaveri sen sarjan kanssa, eli kestoväri ja kevytväri aina ollut pari, mitä me ammattityössä paljon käytetään jatkuvasti, ja ne tukee toinen toisiaan. Myös samoja sävyjä on viussa ja Mask with White-programmissa. Vaikutusaika on maksimi 20 minuuttia,
mutta sanotaan, että se on 5-20 minuuttia. Tässä on myös visuaalinen vaikutusaika, että vaikka vaalennuksissa, niin mun semmoinen oma sellainen ässähihassa on semmoinen 7 minuuttia, kun puhutaan hyvin vaaleista ja tämmöisistä pienistä taitoista, niin sillä saa jo todella hyvän. Mutta itse katsotaan siellä pesupaikalla, kuinka sävy, miltä se näyttää, mitä me siltä halutaan, mikä on meidän tavoite. Voi laittaa lisälämpöön, jos haluaa. Ehkä saattaa sellaista tietynlaista edistystä värin kehittymiseen ja kestävyyteen ja intensiivisyyteen. Voi olla vaikutus lämmön kanssa. Käyttö kuiviin hiuksiin tai pyyhekuiviin. Jos kuiviin, niin silloin erinomainen itse asiassa on suihkuttaa Essential Hair Carein Dede Mist sinne pohjalle. Tavallaan tuodaan se tämän kevytvärisarjan se pyyhekuivan hiuksen ominaisuus siihen, plus että me vähän tosi huokosta hiusta myös suljetaan tällä hellävaraisella hoitotuotteella, että toi on apu siihen, kun ollaan peilipaikalla ja levitetään varsinkin niihin huokosiin latvoihin, niin Dede-mistiä alle. Jos haluaa sen intensiivisemmän lopputuloksen, niin silloin se kannattaa aina laittaa mahdollisimman kuivaan. Mutta pestyyn, se pitää olla puhdas. Puhdas, että asiakasta voi vaikka ohjeistaa, että tuu puhtaalla hiuksella, niin päästään heti hommiin. Ei shampoo-pesua välttämättä väriäyksen jälkeen, kun värimassa on tosi geelimäistä ja se mahdollistaa emulkoimisen ja pois huuhtelemisen tosi helposti pelkällä vedellä. Mutta sitten taas tietyissä kohdissa, jos tulee oikein paksu tukkana, ja suomalaiset tietää, kun tulee oikein paksu hiuksinen asiakas, niin sen voi, ja ehkä kannattaakin pestä, niin me saadaan varmasti väriaineet sieltä pois. Ja siellä on isot erot siihen, että tosiaan kuinka kauan sä pidät sitä väriä, 5, 10, 20, niin paljon intensiivisempi tietenkin on, kun pidät koko vaikutusajan. Kauniin helmenvalkoisen sain, kestävän ja niin täydellisen. Toki värireseptikin oli kohdillaan, mutta pidin sen täydet 20 minuuttia, vaikkakin puhutaan 10-asteisen, ehkä jo vähän sinne korkeammallekin vielä, että se oli tosi valkoinen, mutta me haluttiin siihen niin kauniit nyanssit ja pienet detailit siihen sävyyn, että mä halusin pitää sen koko ajan ja kyllä kannatti. Mutta te olette kampaajia, mietitte, mikä teidän mielestä on se paras lopputulos ja kohta. Käyttöohjeesta vielä. Eli sekoita väri ja hapete 1:1. Levitä seos pyyhekuivaan tai shampoo pestyyn, pyyhekuivaan tai kuivaan pestyyn hiukseen. Anna vaikuttaa 20 minuuttia. Värin kehittymistä seurataan 5-20 minuuttia. Harmaiden peittoon, kun me niitä tehdään, ja Davines View ei peitä 100%, mutta tulee sellainen upea, peittävä, kuultava harmaiden peitto. Meillä on myös näissä meidän upeissa palveluissa yksi, mitä kannattaa ihan sitten omana palveluna myös myydä ja laittaa palveluja hinnastoon. Niin silloin kun harmaita sävytetään Viewllä, niin maksimiaika 20 minuuttia ehdottomasti. Kannattaa pitää. Vaikutusajan jälkeen lisää vähän vettä, emulkoi ja huuhtele väri huolellisesti pois. Laitat shampoon, voit laittaa, ei tarvitse laittaa. Liiketyössä me aina otetaan ne kaikki minuutit sieltä pois. Super paksussa hiuksessa, käytä shampooa. Sitten shampoo ja hoitoaine, esimerkiksi Essential Hair Careista Minu shampoo, värjätyn tukan shampoo ja hoitoaine. Vaalennustöissä
aina oikeastaan Heart of Glass. Se on se, mikä korjaa vaalennuksen vaurioita ja tukee vaalennustyötä pigmentteineen. Se on ehdottomasti siinä hyvä. Tosi tärkeä apuri on tämmöinen värikartta ja vähän itse asiassa semmoinen isompikin. Mulla on se oman liikkeen takahuoneessa. Se on muistuttajana, se on työkaluna, se on tosi tärkeä taitoissa. Niin väriympyrä, se on todella tärkeä siihen, että miten me käytetään väriä. Tavallaan tämmöinen ajattelu siinä, kun taitetaan sävyjä, niin se vastaväriajattelu sinne takaraivoon, sinne työskentelyn mukaan. Ja voit ajatella näin, että mitä mä näen ja mitä siihen pitäisi laittaa. Ja sitten ajatellaan myös, että mitä mä en näe. Eli jos mä näen keltaista, niin mikä sieltä puuttuu, mitä mun täytyy lähteä taittaa. Väriympyrä kertoo sulle, mitä sinne silloin kannattaa laittaa. Davini silloin tähän apuja, työkaluja, niitä reseptejä, reseptiikkaa, niin upeat taitot on todellakin mahdollista. Mutta tämä perusväriteoria, niin se on tärkeää. Tärkeää, että se on siellä niin kuin kunnossa. Tästä näkee vielä sävyjä. Nämä tulee tuon värikartan mukana, se väriympyrä ja sitten vielä nämä. Siellä on muistutuksena kaikki sekoitussuhteet, käyttöohjeet, myös tämmöinen lehdellinen sävyjä, mikä siellä on se numerointi ja tärkeimmät detailit pakkauksen mukana. Sitten käytöstä ja kuinka me lähdetään työstää. Miten me työstetään viytä. Tässä me puhutaan aina tyvestä, pituudesta ja latvasta. Me laitetaan mahdollisesti kestovärityveen ja sitten lähdetään latvat sävyttämään joko samalla tai voi ollakin ihan eri sävytkin, mitä sinne lähdetään, riippuen myös aina sen hiuksen huokosuudesta. Ne on ne tärkeimmät pointit siinä, kun lähdetään sävyttämään sit niitä kaikista huokosimpia pohjia. Laitaanko sinne DD alle? Mahdollisesti. Se kannattaa tehdä. Se on aina sellainen hyvä, jos sä mietit, että onko tämä liikaa. Ja sitten miettiä, että pitääkö sinne ehkä tehdä esipigmentointia, mikä on se palvelun päämäärä ja mitä me halutaan tehdä. Niin se on tärkeä. Ja aina kun on epäilystä siitä, että pitääkö tehdä tällainen värin ja ihon herkkyystesti, niin se kannattaa tehdä. Tosi harvoin sellaisia tulee vastaan, mutta voi tulla, jos on atooppista ihoa ja sellaista herkkyyttä kaikelle muulle kuin vedelle, niin se on tärkeää. Korvan taakse laitetaan sävyä tai tätä värimassan sekoitetta ja se täytyisi tehdä 2 vuorokautta ennen värjäystä ja semmoinen 45 minuuttia on se vaikutusaika tuolla korvan takana. Vähän pidempi, mikä se normaalisti on, mutta sillä halutaan se varmistaa, että se todella on toimiva tai mahdollisesti sitten ei. Mutta ihon herkkyystesti, muistakaa, jos on yhtään edes semmoinen tilanne. Davinesilla on työvälineitä, siveltimiä, kuppeja, applikaattoreita. Davinesin applikaattori on
suunniteltu siten, että sä saat mahdollisimman helposti työstettyä sen tyveen. Sieltä tulee hieno värivana, minkä sä nokkapullolla voit osittaa ja viedä sen värin sinne tyveen ja edetä tarkasti. Se on todella sellainen sharppi se pää niin pullolla. Ja todella se on ihan sinusta kiinni, kuinka tosiaan ja missä sävyn sekoitat ja laitat, että onko se pesupaikalla vai peilipaikalla. Se on ihan sun väriprosessin ja mitä sä oot tehnyt ja missä järjestyksessä ne on fiksuinta ja parasta tehdä, mikä on se, niin kun, se hyödyllisin sulle sekä asiakkaalle. Kun on tyvi laitettu lokkapullolla, värisudilla, niin sitten meillä on latva. Kammataan se latva siistiksi, että sellaisia takkupintoja niin ei työskentelyssä nähdä, vaan kammataan hiusosio, sitten nokkapullolla tai siiveltimellä lähdet viemään sävyä. Sellainen sopiva kädellä vienti. Tätä ei tarvitse lähteä penetroimaan sen syvemmälle, kun joskus kevytvärejä on pitänyt niin kuin viedä, tai me ollaan saatu siitä jotain irti, mutta tässä ei tarvitse, koska Davines on kehitellyt tämän viun niin hellävaraiseksi hiukselle ja pysymään siellä erittäin hyvin, niin se menee just sinne saman tien, kun sä sen värin sinne laitat. Niin sellainen pieni hellävarainen kosketus ja ehkä kerran kammata se läpi, mutta sellaista niinku työstämistä siinä ei tarvitse tehdä. Tämäkin tuo sen nopeuden sulle siihen työskentelyyn. Sitten VIUn palveluita. Näitä palveluita, mitä nyt käydään läpi, niin näitä kannattaa oikeasti miettiä sinne sun hinnastoon, sinne sun palveluvalikoimaan. Kuinka monipuolisesti sä voit käyttää VIU-kevytväriä. Tässä on laitettukin aika vähän tälleen 3 osaan, miten sä voit sen hyödyntää siellä. Tämmöiset ehkä niin kuin eniten mitä tehdään eniten liikkeessä, niin on värin tasoittamiset, freesaukset, sellaiset tyveen mahdollisesti sävyjä, kestosävyjä, sitten latvaan kevyt sävy ja myöskin sitten taittosävytykset, eli vaalennuksissa tai muissa. Mitä myös voitaisiin siellä miettiä, niin on harmaiden peitto. Harmaiden peitto ja sitten tällaiset, niin kun se voisi kuvailla vaikka toisellakin nimellä tämmöinen, no sä keksit sille sanan, jos mä en nyt sitä keksin, mutta tämmöinen sävytys, saatte tästä ehkä kiinni, tämmöinen sävytys, että asiakas ei niin kuin halua, että se väri tai sävy siellä juurikaan näyttäytyy, mutta just niitä ensimmäisiä harmaita peitellään tai vähän sekoitetaan, blendataan sitä ja ehkä nyt yleistän tänne tämmöisen niin kuin miehisempään maailmaan, että yleistän nyt, ei varmasti ole niin kuin, mutta tietyt kundit ehkä voisi olla, että ei sävyä, miksei mimmitkin tai kuka vaan, mutta sellaiset, ketkä niin kuin on vähän ehkä värejä vastaan, mutta sitten niitä vähän kuitenkin kiinnostaa, että mä haluaisin vähän kyllä parannella tätä, mitä mulla on, niin se olisi tämä tämmöinen blendauspalvelu. Sitten sävyn muutos. Todellakin, että jos mäkin haluaisin tähän nyt vetää oikein viileän tai oikein kuparin tai oikein ruusukultaisen, niin mä voin tehdä sen joka ikinen eri kerta, kun mä käyn vaalentamassa taas ja sitten sävytellään, niin sävyn muutokset ja sitten kiiltokäsittelyt. Meillä esimerkiksi liikkeessä meillä on tämmöinen kiiltosävyhoito ja se tehdään VIUllä. VIUllä kiiltosävyhoito. Sä saat sävyn, sä saat
hoidon, sä saat kiillon samalla. Me ollaan brändätty se, me ollaan sanotettu se vähän eri tavalla, niin sitä itse asiassa tilataan suht paljonkin, että halutaan se, ja kun me ollaan vielä kerrottu, ja me kerrotaan siellä peilipaikalla tästä, että mikä tämä on, että mitä me laitetaan. Ja se on tosi tärkeää näissä palveluissa, että sä myös kerrot, että mitä nämä sisältää, palatakseni tuohon aikaisempaan, että kuinka biohajoavia, kuinka kasviperäisiä raaka-aineita siellä on, kuinka kestävä ja kuinka paljon sieltä kiiltoa saadaan hiukseen jo ilman myös glossia, että siihen ei glossia tarvitse välttämättä, vaan että ihan jo näillä kromaattisilla valinnoilla ja värivalikoimilla, että ne on todella valoheijastavia, niin se kiilto tulee jo itse asiassa sieltä, ja se oliiviöljy, obviously. Sitten on vielä värin korjaukset, on vähän menty vihkoon, tai siellä on tosi tiukkaan kiinni keltaisuutta. Ja muistakaa, rakkaat kollegani, että skandihiuksissa, skandinaaveilla on todella paljon puna- sekä keltapigmenttistä melaniinia hiuksessa. Se on todella syvään kiinni siellä. Olette varmasti huomanneet, että se keltaisuus tulee tosi voimakkaasti myös aina takaisin, kun hiuksia pestään. Niin se on hyvä muistaa. Ja myös aina muistaa kertoa asiakkaallekin, että jos me nyt tehdään susta niin kuin suht platina-ish, niin ei se sitä sitten ole enää 20 pesun jälkeen, että se lähtee sieltä. Plus hiuksen keratiini on luontaisesti keltaista. Näin se vaan on, mutta me muistetaan, millä me sitä myös sit lähdetään aina taittaa. Sinne viedään violetin ja sinisen, riippuen mitä halutaan, niin niitä ja niille. Eli palveluista käydään vähän, mitä voisi niin miettiä sinne. Davines on sulle miettinyt tämmöinen refresh-palvelun freesaus, värin freesaus, olemassa olevan sävyn korostaminen. Ja tässä tosiaan käsikädessä menee Masquit Vibrachrome kestovärisarja, eli tyveen maskista saman numeroin sä pystyt rakentamaan saman värisävyn tyvikasvulle versus sitten latvaan. Niin vois vaikka, mä voisin itselleni, oisko tässä ihanaa, no joo, toi meni aika iisisti. 10-21 mulle tyvelle vaikuttamaan. X ajan en sotke nyt toista värisarjaa. Ja sitten latvaan Viyn sävy, sama sävynumero, 10-21, eli 10,21 sinne. Mä luulen, että tämä mun hius, se olisi just sillä 7 minuutilla pesupaikalla sävytetty. Se toimisi sillä. Ja pesukerrat, niitä aina kysytään, miten hyvin nämä pysyy, monta pesua, niin se kannattaa aina sanoa, että valennettuja hiuksia ei kannata pestä kauhean useasti, koska joka ikinen pesu sitä lähtee. Mutta Davines lupaa sellaisen noin 20 pesua, 15-20 pesua, mutta riippuen ihan hiukosuudesta, riippuen mikä se on, mikä väri, kuinka intensiivinen. Mutta se on hyvä sanoa 15-20 pesua ja harvat pesuvälit. Mulla pysyy sävyt tosi hyvin. Ne, ketkä mut tuntee, ne tietää, kuin harvoin mä pesen mun hiuksia. Mutta tämmönen värin freesauspalvelu. Tai että laitetaan luonnon sävyiseen hiukseen ihan itse asiassa luonnon pigmenteillä yksikseen tai sitten kaveriksi joku pilkku jotain luonnon melaniiniin tai sitten
jo värjättyyn freesaukseen. Sitten on tone, taittosävytys, ihanteellinen luonnollisille blondeille tai värjätyille vaaleille asiakkaille, jotka haluaa pysyä blondina, mutta haluaa lisää syvyyttä tai sävyä. View soveltuu erinomaisesti vaaleille hiuksille lisäämään kiiltoa ja valovoimaisuutta hiuksiin. Taittosävytys voidaan tehdä heti valennuksen päälle kosteaan hiukseen pesupaikalla. Jos hiukset on huokoset, laitetaan se dede alle tasoittamaan ja hoitamaan ennen värjäystä. Sitten visuaalinen tässä on hyvä. 5-20 minuuttia on se vaikutusaika, mutta on todella voitte tilata muuten itsellenne, jos ei teillä ole jo tämmöisen View-esitteen manuaali, missä on havainnollistettu näitä kuvia, että jos sä peset sen 5 minuutin tai 10 tai 15 tai 20 minuutin jälkeen, niin niissä on isoja eroja. Se on tärkeää ja tulet huomaa sen, että kuinka suuri ero niissä on. Et jos on kiire, niin sitten se on se valinta ja myös viestiä siitä asiakkaalle, että hei, nyt on tämmöinen, että päätettiin tehdä näin ja pidetään tämän aikaa, niin siitä tulee tämä. Ja pääsette me ammattilaiset tiedämme sen, mikä on homman nimi. Blendauspalvelu, niin kuin tämä voisi olla sitten se värjäys, mutta ei niin värjäyspalvelu. View häivyttää ensimmäiset harmaat hiukset, mikäli niitä esiintyy maksimissaan 50%. Tämmöinen blendaus, kun me laittaisiin, no vaikka nyt, jos olisi kutosen tummuiseen hiukseen luonnonmelaniiniin tullut niitä valkoisia, nimenomaan harmaat ovat valkoisia, värittömiä hiuksia, niin laitettaisiin tämä 6,0 yksistään tai sitten sävyn kanssa 1:10 vol kauttaaltaan, niin se blendaantuu silleen, että niitä ei näy. Ne on ehkä vähän vaaleampia, koska puhutaan, että se on valkoinen, mihin me lähdetään viemään, ja kun ei ole kyse kestoväristä, mutta aivan upea. Siitä tulee lähes yhden kaltainen tämmöinen blendaussekoitus. Ja silloin kannattaa se 20 minuuttia todella pitää. Silloin tulee mahdollisimman peittävä, mahdollisimman pysyvä. Ja tämmöisiin puhtaisiin, kuiviin, DDAlle tai ei, mutta testatkaa ihmeessä myös siihen kuivaan, kun on se kohta, niin ihan ehdottomasti. Sitten meillä on sävynmuutos. Hienovaraisiin taittoihin, sävynmuutoksiin, luonnollisiin, värjättyihin tai vaalennettuihin hiuksiin tasoittamaan olemassa olevaa väriä. Sopii myös tilanteeseen, jossa asiakas ei ole valmis pysyvään värimuutokseen. Joku, joka haluaa vähän kokeilla ensimmäiseen värjäykseen ikinä, vähän vaaleeseen, että no, laitetaan jotain vähän sävyä, niin erittäin hyvä siihen. Tähänkin voisi miettiä jonkun ensivärjäyspalvelun. Et olkaa luovia, miettikää just teidän liikkeelle, teidän palveluihin sopiva muoto. Kaikki on mahdollista. Sä voit tehdä just sellaiset palvelut, kun sä haluat. View tukee sitä. Sitten meillä on gloss, kiiltokäsittely, niin kuin meillä oli kiiltosävyhoito. Joko pelkän kiillon lisäämiseksi, mihin tahansa hiukseen ilman sävytystä. Gloss sopii luonnollisille värjätyille tai kemiallisesti käsitellyille kaikille hiuksille. Se antaa kiiltoa, se vahvistaa. Glossin käsittely voi tehdä myös heti minkä tahansa värjäyksen jälkeen kiilon ja värin ja keston parantamiseksi. Jälleen kerran se kolminkertainen
kiilto-ominaisuus siellä on mukana. Tai sitten siihen sävyn vähän laveeraamiseen tai tuomaan lisää kiiltoa. Et yksinkertaisesti vielä niin kuin viedään ihan niin kuin tappiin se kiillon tuominen nyt siihen hiukseen vaaleissa esimerkiksi, koska väripigmenttejä valoa heijastavia väripigmenttejä on vaan yksinkertaisesti siellä vähemmän kuin joku 4,44. Siellä on paljon enemmän pigmenttejä, mitkä heijastaa valoa. Ja tuo sen kiiltoefektin jo sillä, mutta voi myös sitten lisäillä siihen rutkasti lisää. Tämä on ehkä sellaisia niin kuin, luulen, että tämä on aika käytetty palvelu ilman sitä, että ehkä sitä on mainittu, että mikä palvelussa olisi tämmöisiä color correction, värin korjauspalvelu. Siellä selitetään sit, mitä se tarkoittaa, että ihan kaikkea se niin kuin ei niin kuin korjaa se palvelu, että konsultaation kautta, ehkä ennakkoon jo konsultaatio, asiakkaathan ajattelee vähän eri tavalla aina sit näitä, että joku pilasi mun hiuksen, niin korjaa. Tämä on se palvelu, mutta sitten kun siellä lukee siellä teksteissä, että mitä värinkorjaus vaikka tässä tapauksessa on, niin se on tuetaan hiuksen olevaa ei-toivottua sävyä, eli monesti se on se liian keltainen tai epätasaisuus, neutralisoidaan sävyjä, keltaisia, oransseja, punaisia, toivotun lopputuloksen saavuttamiseen. Ja tämähän on ihan just siinä vaikka vaalennuksen jälkeen, jos on vaan todella eumelaniinikylläinen, eli siellä on todella paljon keltaisia ja punaisia pigmenttejä ihan siinä luonnonhiuksessa. Sehän on siellä syvällä. Niitä me poistellaan valennusaineella. Niin käytetään sitä väriympyrää apuna, hyödynnetään väriteoriaa parhaan korjaavan sävyn määrittämiseksi. Niin se on sitä. Tätä me tehdään jo todella paljon kuitenkin siellä. Muistetaan nimetä. Mä hoen tätä vielä lisää. Muistetaan kertoa, kuinka paljon ominaisuuksia tällä sävyllä, tällä värisarjalla on. Sitten meillä on replace, eli esipigmentointi, uudelleenpigmentointi. Joskus hiusväri on kulunut vaalennusten tai muiden ulkoisten tekijöiden vuoksi, ja se voi kaivata esi- tai uudelleenpigmentointia. Toivotun hiusvärin, sävyyden ja tummuuden tai valitun hiusvärin kirkkauden ja intensiivisyyden varmistamiseksi. Uudelleen pigmentointia voidaan tarvita myös silloin, kun tehdään isoja värimuutoksia vaaleasta tummempaan. Ja tämä on sellainen, minkä mä kyllä useasti teen, jos on niin kuin, puhutaan, että siellä on jo niin kuin 5 asteen ero tai enemmänkin ehdottomasti, niin siis ihan tämä esipigmentointi. Mä oon ollut sen verran kauan kampaajana, että tämä oli semmoisia yksi ensimmäisiä niin kuin varmaan koulussakin semmoisia palveluita, että tehkää tämä. Silloin mä luulen, että sitä enemmän tarvittiin siis yksinkertaisesti, että värit ei ollut niin kehittyneitä, mutta Davines haluaa tämänkin palvelun sulle tuoda työkaluna ja palveluvalikoimaankin, koska kun sä teet esipigmentoin, jos mun hiukset nyt haluttaisiin sävyttää 6,71 sävyyn, niin ehdottomasti esipigmentointi alle, koska se väri vaan sit pysyy, kun se on täytettävä se hius sävyllä, kun nyt täällä juuri ei mitään ole ja me halutaan sinne koko väriympyrän sävyt. Niin sinne on myös vietävä niitä, että se on yksinkertaisesti tee se, niin se on sun ammattitaidolle näytön paikka ja asiakas saa luotettavan ja pysyvän värjäyksen ja värin hiuksessa. Se pysyy uskomattoman kauan. Mulla on siitä kokemus ihan tuossa
No nyt siitä on jo aikaa, mutta kun hän palasi 7 kuukauden jälkeen, että asiakas, joka käy tosi harvoin, hän halusi vaalennetut jotkut jämänlatvat sävyttää sillä omalla 5-6 tummusella. Ei halunnut enää värjätä, että se halusi nyt niin kuin pois ne vaalennetut latvat siellä ilman, että leikattiin kaikkea, niin tehtiin esipigmentointia ja sitten sävytys. Ja se voi tehdä Viewllä esimerkiksi sillä tavalla, että Davenisilla on myös tämmöisiä sieniä, millä tai siveltimellä lähdetään viemään puhtaaseen kuivaan hiukseen suoraan valittu esipigmentointisävy. Ja siellähän on tietyt lainalaisuudet, mitä pitää viedä silloin kun halutaan tietty tummuusaste, tietty lopputulos, niin mitä sinne viedään. Me pelataan silloin kupareilla, keltaisilla, punasävyillä, mitä sinne täytyy viedä, koska nehän on ne, mitä me ollaan yleensä haluttu pois, niin ne pitää viedä takaisin. Siitäkin on Viewn oppaassa tarkat ohjeet, kuinka ja mitä sä sinne laitat. Eli suoraan sitä värisävyä. Nyt ei käytä papetetta, vaan sä laitat sienellä tai siveltimellä suoraan niihin peitettäviin kohtiin sävyä. Ja sitä ei myöskään huuhdella pois, vaan sen päälle laitetaan suoraan sit se haluttu lopullinen sävy. Eli ensin kuivaan suoraa sävy, kuivaan hiukseen. Älä käytä hapetetta, älä huuhtele väriä pois. Levitä vain hiusten vaaleimpiin uudelleen pigmentointaviin osiin. Vältä ylikyllästämättä hiusta pigmentillä. Sellainen sopiva. Sopivasti, sopiva määrä. Ei tarvitse tunkea, koska se kyllä niin kuin myös imasee sen aika niin kuin hyvin tietenkin kuivahuokoinen hius. Lämpimille sävyille valitse tähän haluttua lopputulosta 1 aste vaaleampi sävy. 1 aste vaaleampi sävy, mitä sinne laitat. Eli jos mä haluan 7 tummusasteelle jonkun, niin 8,33 olisi ehkä sellainen aika sopiva, riippuen taas mitä, mutta tämmöiseen ruskeeseen, vaalean ruskeeseen vielä, kun mennään. Tummuusasteelle 7 tai sitä vaaleammille, kylmille sävyille valitse jopa 2 astetta vaaleampi uudelleen pigmentointisävy. Kun on nelo tosiaan laitettu, levitä lopullinen haluttu kestovärimassa, Mask with Viperchrome sävy plus hapete suoraan View uudelleen pigmentointi päälle ja prosessoi normaalisti. Se on tärkeä muistutus. Tämä on vähän jäänyt mun mielestä tämä esipigmentointi pois, mutta se on tavallaan hyvä juttu ollut, kun meillä on niin loistavia värejä, värisävyjä, mutta se on mun mielestä todella tärkeä. Eli palveluista vielä lyhyesti. Poimikaa ihmeessä nämä teidän palveluvalikoimaan. Taittosävytykset, värin freesaus, sävyn muutos ja kiiltosävytys. Toning, refreshing and changing, glossing. Näitä paljon näkyykin nyt ja se on tosi ihana. Voitaisiin vielä vähän kerrata, kun on paljon asiaa ja mulla ainakin puolet unohtuu ja mä aina palaan uudestaan, mutta kertaus on opintojen äiti, niin näistä sanotaan. Eli View on kaikille väriasiakkaille.
värjäämättömään hiukseen, vaalennuksen jälkeen värjättyyn hiukseen. Asiakkaille, jotka haluavat vähän sävyä. Se oli niin kuin avattu tuossa aikaisemmin, mitä se vähän on kellekin. Sekin on muuten vähän. Mun vähän on eri kuin toisen. Keskustelukonsultaatio on tosi tärkeä. Vaikutusaika maksimissaan 20 minuuttia. Sekoitussuhde 1:1. 10 vol, eli 3%. Ja tässä tärkeä muistutus vielä, että tämä ei nostata luonnon melaniinia ollenkaan, eli ei tule mitään värimuutoksia, kun me laitettaisiin luonnonpohjan vaaleata raitaa ja sävytetään ne raitakohdat, niin se pohja pysyy aivan omanlaisenaan. Ja se on siitä syystä, kun on niin hapan väri kyseessä, hoitava, ja se tapahtuu tietyissä pintakerrosten osissa, että se ei mene syvemmälle, jossa sitten rupeisi tapahtumaan tiettyjä asioita. Eli huoletta voi, tämä ei nostata ollenkaan luonnon melaniinia. Se on aivan upea asia siinä. Vaikutusaika kokonaisuudessaan siis 20 minuuttia, mutta 5-20. Hellävarainen, luonnonmukainen, parantaa hiuksen laatua kerta toisensa jälkeen ja sen tuut huomaamaan. Peittää harmaita 30-50%, tuo kiiltoa, kestää sen noin 20 pesua, oli 99% biohajoava ja 93% luonnolliset raaka-aineet. Tuotteessa on siis oliiviöljy. Tuotteen koostumus sisältää oliiviöljypohjaisia emulkointiaineita. Se oli se upea innovatiivinen, mitä ei käytetä muualla. Ensimmäinen, joka käyttää, ja siitä paljon näitä edellä mainittuja ominaisuuksia. Hellävarainen ja vahvistaa hiuksen rakennetta. Ammoniakiton. Kerrotaan vielä, ei ole alkaalinen, eli ei vaalenna. Se on nopea, äärimmäisen nopea ja on monipuolinen. Pesupaikalla, peilipaikalla, kupista, pullosta. Meillä on luonnonsarjat, luonnonsävyt, taittosävyt, spesiaalisävyt sekä gloss. Siinä lyhykäisyydessään vielä kertauksena. Tosiaan ainakin pystyy mun mielestä nettikaupastakin tilaamaan Viyn oppaan. Ehdottomasti tuolta edustajaltasi kysy, koska siellä on vielä kaikki nämä, mitä mä oon tänään sulle puhunut, niin kuin pähkinänkuoressa ja just ne kaikki tärkeät käyttöohjeet. Ne on tosi yksinkertaiset, mutta supertärkeät, ja me ollaan Daviden siinä sanotaan, että by the book, että tehdään niin kuin ohjeet sanoo, ja mun mielestä se perustuu ja on kaikessa se, että täytyy ensin osata käyttää sitä ja sit voi lähteä taiteilemaan ja toteuttamaan ja tekemään just sellaista työtä niillä ohjeilla, kun on kerrottu. Semmoinen kattaus, semmoinen ihana määrä asiaa. Mutta niin pitääkin. Me halutaan aina tosi paljon kertoa teille mahdollisimman paljon, mitä vaan pystytään. Se on äärimmäisen tärkeä. Viyllä on teille tosi ihana salon intro-diili. Eli koko paketti, minkä edustajaltasi ja Davinesin kindbeauty.fi nettikaupasta voit myös itsellesi tilata. Sisältää 61 Viy-sävyä, glossin, 2 hapetetta. Sieltä tuleekin tämä tekninen opas. Se on sellainen
nainen. Mulla duunissa sellaiset raamatut, vaikka mä tiedän paljon näistä, mutta silti siinä kaikessa arjessa ja kaikessa hässäkässä aina joku vähän unohtuu, tai sä haluat semmoisen varmistuksen, jos mietit, niin katoa aina sieltä. Se on oma vinkki, applikaattoripulla ja sitten tämä ihana värikartta. Se on tosi upea. Ja nyt todella huikeeseen hintaan se kannattaa ottaa, niin pääsette alkuun. Ja jos et ole vielä ostanut tällaista intro-diilikittiä ja oot jo käyttäjä, niin tilaa ihmeessä. Ja sitten meillä on nettikauppa, mistä sä voit tehdä sun tilaukset, sun väritilaukset ja tuotetilaukset. Ja sitten meillä on tietenkin ihanat edustajat Elisa Alioravainen ja Pauliina Nikunen. Varmasti löydät sieltä edustajasi ja heiltä saat sitten lisää infoa liittyen tilauksiin tai sieltä nettisivulta kindbeauty.fi ja edustajilta suoraa tapaamisia ehdottomasti sopia ja liikekohtaisia koulutuksia myös voi tiedustella ja kyllä me ollaan sun tukena, se on osa sitä Davines-yhteisöä, että se on tärkeä muistutus. Sitten meillä on ihana koulutussyksy myös tullut. Siellä on tulossa Color with Confidence koulutus, Advanced Freehand and Hair Painting ja Advanced Foiling. Nämä niin sanotut peruskoulutukset, eli Color with Confidence, siellä on Mask with Viperchrome ja View mukana, eli hyvin tällainen perustason ja käyttöohje ja värisarjaan tutustuminen, kun mietit värisarjan vaihtoa ja haluat päästä sen teorian ja tekemisen ja kaiken kanssa syvään päätyyn. Mehän sua autetaan ja viedäänkin. Mä oon näissä koulutuksissa itse asiassa mukana. Advanced Freehand and Hair Painting on vähän sitten edistyneemmän ja jo Davines-värien käyttäjien koulutus. Ja sitä Advanced Foiling koulutusvalennuksia ja niiden tekniikoita. Koulutukset, upeita koulutuksia. Sitten Essential Hair Care tuotekoulutus, Winter Hair, tällainen talvihiuksen hoitomuotoilukoulutus sun tueksi, kun me myydään kuitenkin aina palvelun kautta. Palveluna tuotteita asiakkaille mukaan on äärimmäisen tärkeitä, niin talvi tulossa ja siihen on omat todella tärkeät pointit, mitä sinne kannattaa huomioida. Ja sitten meillä on ihana Davinesin Discovery ja tämmöiset pikkujoulut marraskuussa. Sinne ehdottomasti mukaan myös uudet ja vanhat Davines käyttäjät ja fanit. Sinne mukaan kaikki. Nämä löytyy kans sieltä Kind Beauty-sivuilta ja somessa kannattaa seurata Davines Finland, Davines Color Finland. Mä oon Sanna Poikolainen. Mun Davines-puuhastelua ja kampaamotyöskentelyä ja inspiraatiota voi seurata myös Davines Education, hashtag Davines Color, hashtag Davines.
tämmöisiä tärkeitä, mitä kannattaa ottaa seurantaan. Pidetään näille myös yhtä tässä Davines-yhteisössä. Se on ihana laitella viestiä Davines-kampaajien kanssa. Ja kyllä mulle saa laittaa myös kysymyksiä ja viestejä. Niitä on tullut välillä ja musta on ihanaa, että joku kysyy, että hei, olisiko tämä tuote mun asiakkaalle hyvä, kun se on lähes reissuun tai millä sävyllä toteutit tämän ja tuutko tänne kouluttamaan ja milloin nähdään. Laittakaa ihmeessä viestiä, mä vastailen niihin sen mukaan, mitä toki kykenen, mutta me ollaan sua varten kaikki Davinesilla auttamassa ehdottomasti. Tässä kohtaa mä haluan kiittää sua, että sä olit mukana. Kiitos sun ajasta, että annoit sun ajan just tänään, just tähän ja mulle se oli tosi hienoa. Mä ymmärrän, että meillä on kaikilla kiireet arjessa ja työt siellä odottaa jo paljonkin meitä. Kiitos paljon. Sieltä tulee viestejä. Tavataan ehdottomasti koulutuksissa. Tästä jää tallenne sulle online-koulutukset. Niitä enenemismäärin rupeaa olemaan, mitä sä voit käydä katsomassa ja uudelleen ja vinkata muille kampaajille, sun kavereille, kampaajakavereille myös mukaan. Ja me halutaankin teitä koko ajan enemmän mukaan. Tämä on huikea brändi ja huikeat tuotteet. Se, että mä oon valinnut nämä, niin se on ollut itse asiassa ihan syynä. Aatteet ja mieletön laatu, niin ei kai sen enempää voi ollakaan. Kiitos tosi paljon teille. Ja hei, nähdään koulutuksessa. Peace.